Huomenta, huomenta. Tää ollaan taas niinkö vähän tota sarvi ääressä. Taas oli joku Jonni joutava pyhä tuossa välissä. Tai pyhä päivä. Eiköhän käännu lähteä. Tätä saanut käydä tietysti jotta ajelemassa. Niin hirmu painetta ei oo. Ei oo tuota. Kievä nämä aiheat tuota. Muina päivinä kuin punaisina päivinä. Saa rauhassa öllötellä tuota sohvalla vai? Tää vettä sato aamupäivän. Niin, eipä siinä oikein tuota. Ollu rääpyä tehdä mitta. Hallilla kävi siinä pyörähtämässä niin tuota. Päällikkö antanu nosturikorttia varten niin kaahan niin mun noita lippusia ja lappusia, että tehdään ajan kuluksi tuo, että tuota, saapi tuota, ja mulla on webasta jäänyt päälle näkki, aamulla oli niin raitis ilma. Niin saapi tehdä sen nosturikortin, että saapi tuota touhuta tällä tiellä ei olla. Ruukaa kyllä oli nyt tässä kyselletty yhdeltä meidän porukasta, niin tuolla E4-osella niin poliisit oli pyssäättänyt. Siinä oli ollut arbeidsmiljööporukka, eli työsuojeluporukka, niin ollut tuota poliisien matkassa, niin ne oli ruvennut kyselemään, että onko sitä tuota kraankurtti, eli nosturikortti. Nosturi oli ollut kyyvissä, niin. Onko tuo sammutettava tuo mepaasto, että levetti tuohon kärryyn? Niin kuin nosturi oli ollut kyyvissä, niin oli kyseellä, että oletko itse tehnyt tuota tuon kuorma, että taas kortti olla. Sitä ei saa tuota nosturin päälläkään ajaa, jos ei korttia oo ilmeisesti. Minä en tiedä paljonko se sakko on, vaan se vissiin on sen verran iso, että se kannattaa tuota käyvässä. Käyvät tenttiässä. Homma oli 60 kysymystä oli siinä teoria kokkeessa ja minä en tiedä minkälainen se on. Siihen mitään vissiin tähän niin käytännön näyttötyökin, vaan se tuota sen pystyy päällikkö ottamaan vastaan sen näytön. Ja niin samoin tuon teoria kokkeen sille, että minä sen annan, niin ui saatana. Niin tota, kun se on, pystyy valvomaan sen johtajan sen tentin, kun se on itse käynyt aikanaan tuon kurssin. Se pystyy ottamaan vastaan näytön sitten. Ei katse ollut, siinä oli kappaletavara. Kappaletta varanosturihommista, kat siinä oli enempi sitä
sitä niitä kysymyksiä, kun... Olisiko joku 40 tai 45 kysymystä ollut siihen kappaletavaran nosturihommaan ja... Mitä siinä kysyttiin kaikkea? Letkurikkoventtiili, että mikä sen tarkoitus on. Ja sitten justiinsa näitä nostoapuvälineiden merkintöjä, että niin, että, tai ainakin, että saapiko tämmöisellä nostaa sen ja sen painosta esinettä ja minkälaisessa kulmassa se saa olla. Ja ne oli semmoisia niin monivalintoja, kolme vaihtoehtoa oli ja siitä vaan ruksittaa sitten oikein. Että justiinsa niinkö, että jos kahdella kettingillä nostaa jotta vaikka 2000 kiloa punnusta, että paljonko kohdistuu kettingin voimaa, kun kettingit on pystysuorassa, eli suoralla nostolla. Ja sitten sitten oli niitä kettingin nostokulumia, eli se on aukaisukulma 90 astetta. Paljonko silloin niin vähenneet kapasiteetti noissa kettingeissä, että paljonko niillä silloin saa nostaa. Sitten justiinsa näet, että milloin liinat pitää jättää kettingit hylätä pois käytöstä, että minkälaisia vaurioita niissä saa olla. Mitä siinä oli kaikkea? Sitten niitä merkinantohommia, oli muutamia käsimerkkejä kysyttiin ja sitten niitä justiinsa joku painopaketin jossain laatikon kyljessä, kun on niin joku vaikka puulaatikko, että sinä et näe sen sisään, tulla pitää nähdä se tai tietää se, että mikä sen painopiste on, niin sitä minkälainen merkki siinä on siinä laatikon kyljessä, niin se näyttää sen kohan, että missä on laatikon niin painopiste. Mitähän kaikkea siinä käsimerkkejä oli, miten toimitaan, kun joutuu nostamaan semmoisen paikkaan, että ei itse näe niinkö sinne paikkaan, minne nostaa, että miten silloin toimitaan. Ne oli just semmosia oli sitten ne vastausvaihtoehdot, että ei niin oikeastaan voinut edes vastata kuin se yhden oikean. Ne oli semmoisia, suurimmassa osassa oli aika johdattelevia. Tai sillä lailla niinkö, että pöljiä ne vaihtoehdot, että ei niitä voinut edes valita. Puuautohommasta oli, no kuorman sijonnostahan siinä tietenkin oli, että että lastaat kuormaa, että miten pitää nosturia ajaa, että välttää että ne on, niin murtumiset on suuri riski puunostureissa ja miten niitä voi välttää, niin siinä oli tyyliin vastausvaihtoehtona, että lastataan vain täydellä vauhdilla niin pitkään, kun se hajoaa, tai sitten lastata pehmeästi ja jouhevasti. Ja mikähän se oli se yksi semmonen, just se semmonen, että ei sitä voinut yksi vastata siihen. Että se ei ollut edes oikeastaan edes vaihtoehto oikeasti. Se oli vaan laitettu siihen. Onpa se nyt ainakin se kirjallinen siinä suoritettuna. Ja ne tulee kyselemään tällä tien varsilla, että onko sitä lisenssiä. Voi sanoa herra työsuojeluvaltuutettu datatarkastajalle, että ootahanko minä kerron sulle yhden pokkoloomin tässä.
Pokkun lomin kerron, niin kun satuu se tää päätalossa. Meillä tuohon mäntytukkia sahalle, ei se oo auki, ja se sahan, eli tämän päivän aikaa pitää kiinni tuon sahan omalla purulla aijattuin. Pitääkö tuo ottaa tuon matalaksi ihan suosiolla vai tuon pinoa ja seuraavalla kuormalla ottaa tuo pohjakerrostu. Tämä on oikeastaan parempi aijakin tuota. Omalla purulla niin ei tarvitse tuota ootastella siellä. Tulee toinen kollega tuolta. Anna tulla vaan, mitä tässä sovittiin. SCA-auto oli tuota. Piitte on näkyy tukkikuorma olevan kyllä. Omalle sahalle viepi niitä. Siinä mielessä siinä SCA:lla hyvä tuossa piitteessä, pystyt sinne viemään ihan kaikki puulajit yhdellä kertaa. Siinä puulitukkia noita ei tietenkin, mutta niin mäntykuitu, koivukuitu ja mäntytuki pystyt viemään samassa kuormassa. Vierekkään eteen tahti. Piitte on millään minä. Siitä on varmaan 2 vuotta aikaa, kun piitte on vienyt tukkia viimeksi. Meillä ei sinne ole toimituksia nyt näissä sopimuksissa. Tuki ajaa sinne. Massaa sinne koivua sitä ajetta piitte. Ja sinne menee meillä koivu tuota. Kaikki. Nyt en tiedä, nytkö se Kemin tehdas aukeaa, että miten se tulee. Muuttuuko se sitten? Tekeekö ne sinne sopimuksille? Tämä oli, että se oli 1 000 000 kuutiota, kun se joutuu ottamaan Ruotsin puolelta saatanalle. Lähti pyörimään jälkijunnan tukkilta. Niin, 1 000 000 kuutiota, kun oliko se, että ne joutui lisäämään sitä ostaa Ruotsin puolelta. Kyllähän ne vähän vaikuttaa ite kukaan senkin yhtiön tuota. Onhan ne ajaneet sinne vissiin testikuormia jo. Mitä on kuunnellut ja onko teillä vissiin ollut tuota jotta aksidenttiäkin sen purkuhomman kanssa, kun se automaatti purkuhommaa. Mutta ne on vaan taas niitä. Puheita. Tää kuuluu puheita, mitä on kuullut tuossa. Liekkö peräänis. Siellä on kärryä puristeltu.
Kyllä se tietysti saattaa olla paljon mahdollista. Eikö se ole vähän niinkö pilottivehessä? Pilottihomma se purku siellä. Ei sen puoleen henkilökohtaisesti niin ei en niinkö kaipaa millään lailla sinne ajamista, että jos se on sitä aikojen kyttäämistä ja varailemista, niin ei kiitos. Se on se aikatauluhomma oli yksi suurin tekijä, miksi silloin aikanaan niin tämä Ruotsin tyyli niin alkoi kiinnostamaan enemmän, kun on niin paljon vapaampaa täällä tämä toimituspaikahomma. Jos vaan kiintiötä on mitä ajaa, niin ei muuta kuin ajaa menemään, ei tarvi kytätä kelloja ja kelloja ja aikatauluja. Se syö niin suu paljon tehoa tuo kelloa vastaan ajaminen tai aikataulun ajaminen, että se on. Ei ne houkuttele ollenkaan. Tääkö ne tuolta urkkijältä siihen tulee tuolta? Kunnon laveri, että jäävi varmasti kuorma tuohon pohjalle sitten. Se on vähän korkea pino, niin se on. Se on vähän semmonen, että tuota, melkein ottaa ennemmin kahden kerroksen väkeenä tämä. Kun se, että alkaa korkean pinon päästä nakertelemaan ja varoa, että se ei lähde pyörimään alaan. Nyt tässä toisella kuormalla, kun tämä vettää tasaisesti, tähän jääpi semmonen. Tai toiselle seuraavalle kuormalle, niin jääpi sitten semmonen laveri, että kestää päästä ottaa. Pannaan tuohon vaikka noin päin noin. Taattaa aika kivasti asettua siihen. Tomiaan taas keli. Kylmälle pakkasen puolella oli puolitoista astetta kyllä lähin. Lähin tuota, mitähän se oli kello, kun minä tuota 3 maissa, niin ne 3 maissa ne laiton vehkeet tuli yli. Oli raitis, oli keli. Teki aamulla mieli laittaa talavitakki päälle, oli se niin viileän tuntuu, että se on 9 aikana sitten niin lämmin, että tota
tuosta pannaan tuota, tämä verkkatakki, mikä tulee tuossa työvaatepaketissa matkassa. Me otetaan tuolta Vexman Work VR:ltä niin tuota, työkamppeet. Siinä tulee. Minä en tiedä paljonkohan se nyt, se mahtaa olla. Se taisi olla noussut se hinta jonkun verran, se, jos en muista väärin, niin olisiko se ollut 2500 ruunua se paketti. Ja siihen tulee tuota housut, takki, ohut, paita, sukkia, vyö. Mitä on siinä, 18 eri kalve boksereitahan siihen tuli 3 kappaletta. Ja kumihanskat ja kumihanskoja 2-3 paria, kun se oli. Sukkia taisi tulla 3 paria. Ja sitten talviversiossa tulee pipoa ja mitä kaikkea siinä nyt tuli. En muista. Mutta nämä on kyllä hintalaatusuhteelta, niin ei kyllä kannata mittaa tuota nimeltä mainitsemattomia kalliita. Millä saako housut ja takin vain. Mullakin on 3,5 vuotta vanha toppatakki, niin ei siinä ole jäljelääkkiä. Ei se ole reppeily eikä mitään vetoketju toimii. Tai niitä on jo monta kuin niitä on. No kolmehan niitä on tullut niitä sarjia. Me joka vuosi ostetaan uudet, niin ei tarvitse tuota. Vanhassa ryysyssä kulukään ne ei niin kalliita ole. No joo, siinäpä se oli se kuormanteko. Thank you.